Oikein mukavaa viikonpäivää kaikille katsojille. Tällä videolla luvassa vastuksien lajittelua, 10. ohjelmointitöitä. 32-bittinen Java-bitti. Opel on hieno ja mahtava auto. Todellakin tulevaisuus on nyt. Todella hyvä auto. Tulevaisuus on nyt. Tässä oli ehkä jo eilen. Mutta joka tapauksessa meillä on nyt niin tulevaisuuden ongelmat. Eli Opelin latausjärjestelmä ei suostu enää lataamaan. Ja kyseessähän on sähköauto, joskin hybridityyppinen sellainen. Eli käytännössä jos ei voi ladata, niin sillä ei tee oikeastaan yhtään mitään. Vika tuli ihan yllättäen. Mutta ennen kuin lähdetään siihen videoon, niin muutama huomio, että on ollut aika vaikea kuvata ja editoida. Että pysyisi siis joku flow tässä mennyt monta päivää. Paljon semmoista niin kuin koneellistumista, työvaihetta ja muuta. Niin toivottavasti saatte kuitenkin selvää, mitä tässä tapahtuu. Mä koitan aina välissä vähän taadittaa tuota juttua sitten. Mutta mennäänpä nyt asiaan. Kypätän ohjaamon puolelle, niin saan tätä vähän vokuusta jostain. Niin siellä kun näkyy, että huolla. Korkea niiden latausjärjestelmä. Pannaan tätä vähän sähköä päälle. Näin, miten... No, että nähdään jotakin niin. No, kaikkea muutakin se sillä lässyttää, mutta... Siinä on vika. Nyt jos se laittaa liekaan niin ei lattaa. Lattaa ajoaikana, jos laittaa sen niinku vuoristomodin päälle. Eli jos menetään pelkällä polttomoottorilla ja akku on tyhjä, niin otanpa se levittää sitä. Koetaanpa vaikka niin, että pannaan täältä tämä näin tänne. Mähän on oppinut kyllä hyvin muistaa nämä diagnostiikkapistokkeiden paikat jo. Nui. Autoscan laitetaan siihen. Tämähän nyt on jotenkin täällä niin kuin linjalla. Niin. Ei ole enää linjoilla. Nyt ei ole enää linjoilla. No niin, jossain jollakin tätä käynnistä nappia pohjassa 5 sekuntia. Kiitos, nyt päästään lukemaan koodeja. Siellä on yksi koodi, joka tietää sanoa, että hybridijärjestelmä pyytää tuon vikavalon sytyttämistä. Eikä polttomoottoripuolella ei ole häkkiä. Sitten me katsotaan nyt sitä. Se on näköjään 2 moduulia tuolle hybridijutulle, niin sitä 2, sillä on 1 fault. Siinä on tämmöinen koodi kuin P1FFF. System Isolation. Coolant Level Sensor Fault. Ja kaikki on sitten disabloitu. Coolant Level Sensor. No niin, tämä videohan loppuu lyhyen, jos mä nyt avaan tuon konepeliin. Otan sinne lisää jähytysnestettä ja sit se toimii. Koitan nollata tämän koodin. Mä tiedän, että se ei onnistu, koska minä olen sen jo koettanut. File, se on heti siellä. Sitten täällä on kaikkia testejä, että pystyy isolation testin tekemään. Se antaa jotain kilo-ohmeja ja kaikkia pumppuja pystyy tuossa jähytysjärjestelmässä ajaa. Meitäpä ei nyt kiinnostaa nimittäin vaan. Nyt mennään tuonne konepelialle kattoon. Näpsäkästi täältä näin avataan sen. Noin. Tässä on se hybridijärjestelmä, jähytysnesteet ja tuolla on tuon polttiksi. Ja tännehän ei saa mitään alhaasalla, että pitää olla Dexcoolia ja puhistetulla veellä. Mulla on tuolla litku, missä on akkuvettä eli tislattua vettä. Niin mä siihen tähän ehkä uskaltaisin sitä lisätä. Jos me katsotaan, että mä luokittelisin, että tämä on niinku täys. Se jää just se pinta tuohon taakse, ettei näe sitä. Mutta tämä oli vajaampana kuin tämä. Tänne selvästikään saisi mennä. Nyt laitan vaan tislattua vettä, kun tänne menee muutamaan desi, niin se nyt ei laimenna niin paljon, että se pakkasella jäätys. No ja pannaan vähän tuonnekin. No.
Tuossa nyt näkyy, että paljonko niissä on tuota ainetta. En ole ikinä niihin lisännyt, eikä se ole ikinä niistä oikeastaan vähentynytkään. Se coolant level sensori on täällä alla. Mä tunnen sen täällä johtojen päässä. Mitä helvettiä. Nytkö sitä ei ole sitä koodia? On se tuolla vielä. Miksi ei sano sitä? Se on niin iso asia tuo vissiin tuo ajoneuvon viestit. Täällä on. No niin, huolella. Hyvä. Vähän huolella. Mitä me nyt sitten tehdään? Täällä on kaikkia vievatadaa. Kaikkia. Pitäisikö me ajaa se isolation test? Vaatiiko se nyt sen? Auto lähti taas käyntiin. On mukavaa homma se. Ei anna tehdä sitä. Se oli Tillin talli. Noin. 450 kiloa hommia nyt se. Eilen oli jotain 1000. Mitä pienempi se on, niin se huonompi se on se asia. Mutta siinä lukee, että päässet. Mä voin olata taas koodia tällainen. Ei tietenkään onnistu. Sama vika. Eikä se ei lähtenyt jäähdytysnesteen lisäämällä, eikä se lähtenyt niillä koodien nollaamisjuttuilla eikä kaiken näppäilyllä. Koska se puhuu tuosta coolant levelistä nyt, niin kaivataanpa sieltä se coolant level tunnisti esille. Tuonne meni jotain muutakin pömpeleitä ja tämä on jossain kiinnikin ja katsotaan, tuossahan tuo on. Mikä enempää voi olla selvästi siinä. Se on suojattu johto, se lähtee tuonne ja menee jonnekin ja menee tuonne ja tulee tuohon. Saan sieltä se johdon, että yltää sinne kuvasti. 2-pinninen liitin tuossa. Mä ajattelin, että mitä jos mä katsoisin jostain manuaalista, että montako se on luultavasti ohmi resistanssiin pohjautuva se tason mittaus. Se voi olla on-off, se on luultavasti on-off-tyyppinen. Jos nyt oikeasti tämän sensorin hajalla. Jos mä tuohon laitan jonkun tietyn vastuksen sopivan kokoisen, niin se pitäisi luulla, että on täynnä tämä tankki sitten. Vaikka se olisi tuo sensori viallinen. Mä haluaisin ottaa sitä tätä pohjasta pois, koska mä en tiedä tyhjennäkö tuo koko säiliö. Nyt mennään sitten tuonne nettiin ja googletetaan ja mulla sattuu jo olemaankin itse asiassa tämä auto. Joku 2000-sivuinen manuaali. Siellä luultavasti sanotaan, että montako ohomia pitäisi tuossa olla. Ja sitten mä etin jonkun semmoisen vastuksesi. Coolant level sensor ohm, eikä resistance laitetaan. Koska tämä on niin yleinen ongelma, niin tämä luultavasti on. Joku sen mitannut. 24 kilo-ohmia. Toimi kuukauden. Jot, kokeillaanpa vastuksella. Mitä mä sanon? 25 kilo-ohmia. 24. Mäpä kaivan semmosen jostain. Siinä on yhden ohmin vastuksia, niin ne saattaa 25 000. Vähän tympiä kaikista tämä tunniste lähtenyt. 10. Kyllä ei olekaan niin hyvä systeemi. Kaksi 60 kilo-ohmi vastusta nyt tällainen niin syltätty yhteen. Ja sitten mitataan, niin sitten joku 30 tulee, joka nyt on vähän enempi kuin se. 32 näkyy tuleva. Kokeillaan sillä. Joo, päätty jossain tuossa, noin. Niin mä vaan työnnän tuosta niin kuin nämä silleen niin. Niin kuin oikosulen tällä vastuksella nämä. Se on siinä kyllä hyvin. Käydäänpä sisäpuolella katsoa mitä tapahtuu. Noin. Otetaan vikaa, kun olisiko tullut mitään uutta ees.
High voltage nyt on sille coolant level sensorille. High voltage. Sehän meinaa, että meidän vastukset ei ollut nyt oikeanlaisia. Niin käydään muokkaa sitä lähemmäs sitä 25 kOhmia, kun taitaa se yli 30 liian iso. Se vastus on nyt siellä, mitä 21 kOhmia. Ja mä sain siihen liittyen sen koodin pois, eli se mun vastus toimii, mutta täällä on vielä tuommoinen se koodi, mikä sinne on ollut, jota ei voi nollata. Niin. Täällä on tämmöisiä juttuja sitten, kun Clear Security High Voltage TTC, eli ilmeisesti, että nollataan jotakin koodeja, miten muuten voisi nollata. Nyt laita se siihen kuntoon, että pääsee ajelemaan, mutta se tuntuu aika kiintiältä se koodi, mikä on siinä nyt, niin joka on se alkuperäinen tässä näin. Sitten kun mä katson tuota Googlesta, niin aika moni on sitä mieltä, että kun ajelee, käy ajaa vähän pitemmän lenkin tuolla. Niin se lähtee sitten pois, kun tämä vika olisi poistettu. Ja jos se tällä ei tokene, niin sitten yrittää viedä tuonne jonnekin Opelille, että ne... näin sitä mennään. — 7,5-7,4 sataselle koelee 60, että siihen loppuu tämä auton talous sitten. Tai taloudellisuus koelee pelkällä bensalla. Ihan samassa tilanteessa ollaan nyt. Siinäpä semmoista nyt. Kyllä tuo liikkuu, mutta tää vie se johonkin huoltoon. Huoltoon vii. On kokeiltu kaikki. No niin. Sitä vastuskikkailusta ei ollut mitään apua. Sitten olisi voinut olla. Tässä vaiheessa on googlettanutkin asiat, joillakin se on oikeasti se sensori hajalla ja ne huollossakin vaihtaa se ja sitten ehkä joku takaisin kutsukin ja se johtokin voi olla huono ja kaikkea, mutta mä nyt tämän vastuskikkailun jälkeen on tullut siihen tulokseen, että ongelma ei liity siihen, että miten se mittaa sitä jähytysnesteen pintaa. Että se on ehkä käynyt vähänä se jähytysneste, mutta se itse sensori ja kaikki toimii, eli hämäävästi se vikakoodi, se selite, niin ei nyt liity tähän ongelmaan välttämättä mitenkään. Tai ainakaan se liity siihen jäytysnesteen määrään. No, siitä sitten sisunnut, että Googlen pohjalta, niin jos mä veisin tämän auton huoltoon, tämähän ihan ei ole kyllä Opeli tässä, mutta mä osoittelen silti sinne päin, kun se on niin auto. Kuvitella tämä Opeli. Niin se, mitä ne siellä tekee, mitä ihmiset kertoo, niin ne päivittää ohjelmistot siihen autoon, eli latausboksi ja jonkun boksin niin softat päivittää valmistajalta siihen, joka on siis Opeli kautta GM. No, mä ajattelin, että mä tilaan sellaiset laitteet kans, joilla tämä onnistuu. Maksoi toki 120, hämyinen web-sivu, kloonilaite selvästikin, ja lähdetäänpä kattoo sitä. No niin, mistä se alkaa tämmöisen asennus? Se alkaa siitä, että ne asennat se johonkin tietokoneeseen. Sitten huomaat, että ne aivarit ei toimi. Täytyy olla Windows 10, yleensä ne on 7. No, sitten saat miettiä, että mihin koneeseen se 10 laittaisi. Et voi käytännössä laittaa mihinkään semmoiseen koneeseen, mihin käyt jotakin muuta, koska sitä vittää testmodessa ja siinä voi olla vaikka mitään ohjelmia tuon mukana. Lähettää sitten vähän muitakin tietoja kuin pitäisi johonkin maailmalla. Niin kuin dedikoitu kone. Tämä on se mun Win 7-kone ja tuohon ajattelin vaihtaa toisen kiintolevy. Ihan vaan 10 ajatellen, koska tässä levyllä nyt on kuitenkin kaikki VCDS ja kaikki muut niin kuin toimii. Sitten tietenkin pitää samalla toi VLANin homma laittaa tuonne talliin kuntoon. Eli tuossa nyt on toinen asukse. Huono VLAN tukiasema, joka konfattu sinne. Sitten jos tuommoinen kone, mutta se ei jaksa ajaa 10, mä luulen, niin tämmöistä tämä on. Tämä softa-puoli. Voitaanpa katsoa sitä.
softapuolta vähän enempi. Täällä laatikossa ei tosiaan ole muuta kuin tämmönen tikku, josta löytyy nuo softat ja ohjeet. Tässä nyt sitten tuo USB-tikku on sisänsä tuolla, eli se oli tämän vehkeen mukana tullut. Se. Eli on paketti, jonka sisällä on paketti, jonka sisällä on paketti ja sitten se vännäköistä settiä. Tällaisten laitteiden asennuksen on se sitten mikä vaan sulla VCDS-kaapeli tai joku muu ohjelmointilaite tai flässäyslaite, niin se on niiden ajurien kanssa aina se, kun sun pitää sitten laite saada toimii ja sitten siitä softa toimii. Ja siinä on näitä 64-bittisyys, 32-bittisyys juttuja ja sitten sun pitää vähän huomioida sitä, että ne on kiinalaisia softia kerättyjä, eli edes mitä, että saako sulla koneessa netti auki silloin, kun sä niitä asennat vai soitteleeko se kotia ja kaappaa sun tietokone ja jotain, mutta tässä nyt tuli USB-tikulla tosi kattavasti niin kuin Opel ja GM-softaa ja sitten video, miten sä asennat ne kaikki. Eli mä pistin sen video siihen näytölle sille samalle koneelle ja samaa tahtia klikkaili ja asennuksen. Joo, nyt se tekee tämän laitteen. Windows 7, niin piti testmodeissa asentaa se ajuri ensinnäkin ja sitten se ei löytänyt tuota laitetta koskaan. No niin, nyt näyttää ihan lupaavalta, eli Amperella löytyy täältä ja kaikki tuntuisi toimivaa. Ja nyt tähän vehkeen kanssa voisi lähteä sinne auton loste miettimään, että miten tästä jatketaan. Okei, mietitänpä vähän, että mitä tässä nyt ollaan tekemässä. Itsellenikin haluan tätä selventää. Tämä on diagnostiikkalaite. Me ei tiedä tästä tosiaan mitään muuta kuin, että tämä emuloi tai on identtinen tai jotain muuta sen kanssa, mitä ne käyttää. Ilmeisesti niin kuin GM:llä eli Opelilla, niin muutenkin näihin autoihin. Ja tämähän on joku kloonilaite, sehän on selvä. Ja äsken näytti luultavasti sen ohjelmistoasennuksen. Sain sen menemään niin loppuun asti ja vaikuttaa sitä, että mä kytken tämän sitten tuohon kannettavaan ja tähän OPD-väylään. Me pitäisi päästä sitten tähän autoihin kiinni. Se miksi just tämä laite, niin täällä toki voi niitä diagnostiikkajuttuja tehdä myös muille kuin tälle Opelille, vikakoodeja ja näin. Mutta täällä pystyy myös uudelleen ohjelmointi siis moduleja. Eli käsitykseni mukaan, jos tämä menisi siihen, että pitäisin päivittää tämän auton ohjausyksikön softa, niin mä pystyn ostamaan Opelilta niin kuin ihan oikeasti pääsyn sinne heidän niin kuin järjestelmään ja tämän sovelluksen kautta pystyn päivittämään tähän uusimmat ohjelmistot. Vastaavasti, jos mä joku moduulin vaihtaisi, joka pitää koodata, niin onnistuu tällä. Tässä oli myös mukana se vanha joku, mä unohdin jo se, TechWin Wintec 2, semmoinen niin DOS-ohjelma ja emuloinnit sille, eli täällä pystyisi myös ihan 90-luvun autoja sitten tunkkaa ja niihinkin moduuleja vaihtaa. Vastusjutut ja muut ei nyt tähän asiaan mitenkään vaikuttanut, ne on vielä tuolla. Mä en koske niihin vielä. Mä käytännössä nyt lähtään kytkeen tämä tuohon ja ihan aikana mitä aion koittaa, niin on nollata sen vikakoodi, mitä me sitä saanut pois. No niin. Mä sanoinkin, että teidän nettiyhteyttä, no sehän on kiva. Diagnostics, sitten täältä, mä tuosta vaikka tuo Vini osaisi lukea tuolta. Se on aika kova alaku, jos. Tämähän meinaa sitä, että se toimii tämä vekoti. Voidaan lukea WIN-koodi, mihin se laittokaa se. Tuolla näkyy himmiesti. Mennään sinne. Joo, no en ole ajamassa. Okei. Tänne ilmestyy näköjään, että se tunnistaa tämän. Nyt me ollaan siellä itse diagnostiikkasovelluksessa ja mä en tätä kovin paljon muuta sitten tiedäkään. Tätä ihmettelee sitä. Moduule. No, täällähän on moduuleita ja onko teille mukaan skannata vaikka. Sain tämän nyt tekemään tuon isolation testin. Nyt se on 725 kiloa. Se täytyy tehdä niin, että auto on aina pois päältä. Se ei ole tehdä sitä, jos siinä on jotakin muuta päällä. Nyt se on 800, eli tähän pitäisi olla ihan oikein. Mä tiedän tai olen netistä lukenut, eli en tiedä,
että jossain tämän auton softapäivityksissä se valmistaja on pudottanut sillä tavalla, että se ei niin helposti laukeaisi. Eli onko se nyt ollut vaikka aikaisemmin kuin 500 kiloa hommia, mutta nyt uusimmissa softissa se on 300. Joka tapauksessa tämä on mun mielestä aika hyvä, tämä 7 ja 8 välissä, tämä koko ajan näköjään tekee tätä testiä uudelleen. Enpä tiedä. Tehdään sitten kaikenlaisia nollauksia. Tuolla softalla nyt ja tuolla kaapelilla nyt näppäily siinä niin paljon kuin pystyy näppäillä. Eli myöskään tuolla softalla ei lähde vikakoodi pois sen enempää kuin sillä mun omalla diagnostiikkalaitteella. Sillä on aika lailla samat toiminnot ja samat napit ja kaikki on painellut ja vikakoodi sillä pysyy. Mutta miten että se kaapeli toimii nyt? Auto, että tietokoneen välillä kaapeli toimii. Joten on aika siirtyä siihen ohjelmointivaiheeseen, joka tapahtuu. GML on tällainen palvelu kuin AC Delco-sivusto, johon sä luot tunnukset ja sitten saat maksusta ostaa sieltä ohjelmointiaikaa. Eli tuo kannettava tietokone on sitten yhteydessä sinne AC Delco-palvelimille ja sieltä tulee ne uusimmat ohjelmistot sitä johtoa pitkin sun autoa. Kylläpä kyllä. Nyt tahti kiihtyy. Jos tämän talon ja autotallin väliä tässä aika lailla ja se mitä tässä nyt on tehnyt, niin mä sinne AC Delcolle tein tunnukset ja ostin jonkun ohjelmointipalvelun. Tosiaankaan en enää tiedä missä mennään. Mutta ja mä se siellä aktivoinkin tuolla mun kotona. Ja jotakin tapahtui. Ja nyt mulla on vissiin niinku 2 tuntia aikaa. Veerani lakkas toimimasta. Login. Noin, mennään tänne. Mikähän tuo? 1.5.2018 alkaa. Vaan tuosta nyt access. En tosiaan tiedä mitä mä teen. Mä tiedän, että Tektovin on joku vanhempi ohjelmointijuttu. Sitten täällä on joku tämmönen ohjelmointijuttu. Ja mä sanon, että kyllä heikommalla jo. Osta ehkä mielenkiinto ehtinyt loppua. Joo. Nyt se on sen ladannut tuohon ja launch. No 2 tuntia sai niin käyttöaikaa tai Techline Connectille sillä 18 €. Niin sehän menee helposti näitä kun asentaa, niin jo tunti. Niin se on. Minä en mihinkään autoliikkeeseen vien. Siellä ne vaan huijaa. Open Java Developer. Enää vastaa. Tässähän on mennyt 2 tuntia ja se ehtii se vanhentua se ostamani lisenssi. Se on 5 minuuttia sitten. Tämä ehtii asentaa ne softat. Nyt tämä ei ole sama kuin ennen. Nyt ei ole aikaa puhua selittää mitä mä teen. Mä esitän kohta, mutta tämä on nyt offline-tilassa tämä sovellus. Mä ehtiin sen asentaa, mutta en käyttää sitä. Tämä on se J-juttu tämä. Tuo sovellus näki, kun tämä on ihan uusi kone, neitsyt-kone. Mä asensin siihen pelkästään ne softat, mitä mä latasin sieltä GMLtä AC Delcon kautta. Niin se tunnisti tämän POSsin MDI-laitteena. Ja sitähän me ei haluttu. Niin mä asensin sitten tuolta Kiinasoftista sen VX-sovelluksella mä pystyin tuon asettaa, että se on vaan niinku se i5232, mikä tyyppi se on. Että se ei vahingossakaan näkyisi POSsin laitteena. Mä pystyn tätä lukkemaan se WIN-koodi, se meinaa, että tämä yhteys nyt toimii tämä ostettu ja jotakin alkaa jo. Eiköhän tämä piisaa tältä päivältä on.
puolet tietokoneesta täynnä kiinalaista softaa. Joo, ei ollut ihan niin helppoa kuin ajattelin. Mustahan se on. Noin, aika loppu kesken ja en päässyt sitten niin edes kokeilemaan sitä, että sinne meni ne eurot ja lopettelin päivä sinne. Ja sitten mä huomasin, että hetkinen, että eihän Opelia enää GM omista. Eli itse asiassa vaikka nyt olisi päästykin sen kanssa eteenpäin, niin ei sillä AC-delko-palvelussa luultavasti olisi ollut edes mitään softapäivityksiä tuohon Opeliin lopulta ollenkaan. Ehkä muihin GM-tuotteisiin kyllä, ja olisikin ollut ehkä johonkin vastaavaa autoa, joka on vaikka se Chevy Volt, niin siihen niillä olisi ollut. Ehkä nekin olisi käynyt, mutta tässä vaiheessa sitten mulle selvisi, että hetkinen seis. Opeli on nykyään niin kuin Stellantis tai joku, me ei jaksa nyt katsoa missä se on, mutta Stellantis, Peugeot, Fiat, kaikki, niin Opeliin kuuluu siihen. Ja Peugeotilla on tällainen kuin PSA Service Box-niminen web-sivupalvelu, joka on hyvin niin kuin tuo AC Delco. Ja nyt sitten alkaa kaivautua siihen. Sinne Service Boxiin meni semmoinen viikko saada tunnukset lopulta, viikonloppuja välissä. Ja kun ne oli saanut, niin homma lähti ihan hyvin etenemään ja kaiken pitäisi olla valmista. No niin, Opeli on käyty toisinpäin, on mennyt semmoinen 3 päivää tässä. Mun piti nähdä sinne PSA Service Box-sivustolle ja luoda sinne tunnukset. Ja se saitti jotakin, mitä meillä on niin huonoa web-sivua nähnyt vuosikymmeniä, voisi jo sanoa. Että mennään ihan 90-luvulla. Jokainen painikin on toisenlaisella ulkoasulla kuin toinen. Ja jos vaihdat kielen, niin se saattaa palautua toisillekin, että osa on vaan palautettu. Ja vaihdat kieltä, niin joka näkymässä on uusia ilmoituksia. Vai väittävästi salasana on jossakin. Ja jossakin on, että jos sivu ei enää oikein pane F5 ja jossain jotakin muuta ongelmia. Ja jossain oli, että on hidas se palvelu ja muuta. Että yksi web-sivu, siis se ei tee edes mitään se web-sivu. Se on oikeastaan staattista sisältöä. Joka tapauksessa nyt ne aktivoi mun tunnukset sinne, eli minulla on Y-tunnuksen kautta nyt sitten sinne tunnus, ja mä pystyn sieltä lataa se, mitä me koitettiin se AC Delcon kanssa tehdä. Niin, se pystytään todennäköisesti tekemään, eli viimeksi tuo kannettava, vaihdaanpa vähän kuvakulmaa. Joo, nyt meillä on netti, meillä on kaikki, mä en muista ne, mitä mulla oli selittämässä. Niin, että kaikki oli ihan tyhjän päivästä, koska tosiaan se on tuonne PSA:lle, eli Peugeot Stellantis jutulle mennyt tämä koko homma. Ja täällähän nyt minä pelataan PSA Service Box. Näin me mennään sinne ja tässä näkyy tämä aloitussivu, että tuommoinen nappi tuossa, tuommoinen nappi ja tuommoinen nappi ja sitten on tämmöisiä nappeja. Kaikenlaista. Sieltä voin ottaa vaikka Suomi. Suomi sitten, joka on niin kuin Finland, eli Suomi on siinä F yläpuolella, niin kuin kohta näette. Tuossa Suomi, kun sehän alkaa F. Sitten täällä on tämmöisiä ja pannaan tuosta yhteys ja mennään Fiattiin ja täällä tulee tämmöisiä ja tämmöisiä sitten. Kohta päästään kaivaan kuveetta. No niin, nyt näyttää hyvältä. Mahtui taas kieli. Me pitää laittaa Suomi sen takia, että Suomessa on myös Opelia ja muualla vaikka Vauxhallia, niin. Täällä on tämmöisiä. Niin kuin näkyy, tämä on sekaisin niin kuin seinäkello. Täällä on tyhjiä sivuja ja kaikkia sontaa, mutta mä tiedän, että mun pitää mennä tänne. Ja sitten täältä pitää nyt valita, että Opel. Nyt me nähdään hintaa tälle hommalle. Jos mä haluaisin selata vaikka osa-luettelua, että mä tietysti mitä osia pitää tilata, niin se maksaisi 6,30 € tunti. Että siitäkin pitäisi maksaa. Ja sitten täällä, jos haluaisi käyttää tämän GDS2-diagnostiikkaa, niin tunti 14,5 €.
En näkee, millä sattuu kielellä puolet näistä, mutta se mitä minä olen hakemassa, niin tämä SPS-ohjelma tuosta 54 €. Toivottavasti onnistuu. Nyt ollaan menty sille alueelle, että en ole tästä mennyt eteenpäin. Joo. Ei mennytkään siitä eteenpäin. Eli mikähän on vielä pielessä? Koko ajan joku pielessä. Mä oon tähän koneella ladannut kaikki maailman javat. Mitä tuo? Mitä tuo? No sehän on täällä. Hyväksyn. 54. On vittu kallista. Ja on javaat ladattu tähän nyt sillä lailla, että 2 tuntia aikaa. No se nakkas nyt johonkin ihan alkuun. Aivan alkuun. Maksu meni. Täällä nyt näkyy ihan uusia asioita. Ostinko mä jotakin? Tämä on nyt taas kieli vaihtunut. Noita se Suomi laittaa tänne. Jotakin mielestäni ostin, mutta sitä ei nyt enää missään. Ei voimassa olevaa avunpyyntöä. Napsauta. Ostohistoria, olisiko täällä? No niin, miten mä pääsen sinne? Nyt löytyy täältä jotakin paskaa. Ja nyt alkoi jotakin tapahtua. Tää on niin joku vitsi. Missiin tuon? Joo. Niin 32 bittiä, no se on hyvä, kun sanotte tässä vaiheessa. Vittu, jos mä käynnistin, niin mä kyllä pidän sitä oikeastaan ihminen. Ennen jossain pikkupajalla, niin tämmöisiä osaisi tehdä. Kylläs tuokin. Joo, aja kaikki. 32-bittinen Java pitää olla. No niin, eli nyt alkoi se, pitää laittaa 32-bittinen Java jostain. No niin, nyt pitää saada 32-bittinen Java. Käynnistä. Ohohoho. Hyväksyn kaikki, älä näytä enää mitään. Alkaa joku kunnon asennukset. Joo. No niin. Hyväksyn kaiken. Mä oikeesti hyväksyn ihan kaiken, kun nyt vaan käynnistyt. On sittenkin hienoa, että ne antaisi tämän niin tavallaan kotikäyttäjän tehdä. Joo. Tätä asennella kaikille noille laitteille. Noille Bossin laitteille ja mille liian laitteille jotakin ajureita, mutta ehkä olisi selvinnyt ilman niitä, kun meillä on jo tämä asennettu. Niin, nyt mulla on saatu tämä käyntiin jotenkin. Tämä VX-diakkihan tämä laite ja ohjelmointi on kyseessä. Nyt ollaan taas ihan niin kuin, että en tiedä mitä pitäisi tehdä. Joo. Ignition on.
Salaismakeus Opeli 2012 Amperella. No sehän on hyvä, että se löytyy ainakin täältä. Communication with the device. Nyt jos tämä niin menee läpi, niin mä laitan aika hyvällä mallilla. Juttelepa devicein kanssa. Ei mitä tuolla tapahtuu. Kato, sieltä löytyy WIN-koodit ja systeemit. Nyt on hyvä homma tää. Mä aloitan ohjelma K16. Mä oon niin mielissä niistä. Communicating. K16 on tuo lataus. Tietokone. Kohta lataa. No, täällä nyt näkyy, että softa on. Jo päivitetty, paitsi tuo boot-juttu tuossa. Niin. Eikä se niin tautaan next, ei se nyt ole muuta. Ilmeisesti tähän jotakin jo päivitetty, mutta mä itse asiassa luulen, että tuo uusi softa, niin vaikka mä panen tämän samaa uudelleen, niin sillä lähtee ne koodit pois sieltä. Puhutaan vähän myöhemmin siitä, miksi mä luettelen ne koodi on ja miksi te ei saa pois. Nyt tämä lähti ohjelmoimaan. Tämähän on hieno juttu. Tuo yrittää tulla nähdä sitä polttoaineesta, mikä pitää paikkansa. Ikävalo palaa vieläkin. Ja tämä on tiltannut tähän. Eikä mä et vaan niin töpselit tästä. Tekeekö tämä oikeasti jotakin? Ehkä nyt kannattaa vaan olla malttia. Edellisellä näytössä luki, että saattaa 10 minuuttia kestää sen jälkeen, kun se on ohjelmoinut, niin se on jumissa tämä. Mä oikeasti ootan sen 10 minuuttia ja mä annan vielä mennä tuon ohjelmoinnin. Eikä se tekee tuon ohjelmoinnin päätteeksi jotain, mitä liian laskelmia. Tai sen tehdä loppu. Nyt tuutetaan sisään se K114B-moduuliin. Siinäkin oli se softa, mitä se siihen laittaa, jos se sama mikä oli, eli jotakin päivitettävää ainakin on. Tämä luppaa, että tähän menee se 10 minuuttia taas. No niin, sehän meni nopeasti läpi se. Vikavalo palaa vieläkin. Tää saattaa sammuta auto. Niin mä sammutan. Siellä oli kaikkia huolavalkoudesta ja kaikkia. Taitaa kyllä tehdä niin, että mä vähän tuolta tuo ja eletäänpä jännästi, mä pistän vaan tästä sähköt päälle. Ehkä se olisi hyvällä sekällä se vikavalo tuolla sammun. Hetkinen. Ihan sinne, se itkee vaan alhaisesta. Nytkö me ollaan lähellä? Nyt tehdään niin, että mihin tämä kuvaa tämä kippulais. Nyt me tehdään niin. Sinä menet siihen. Tämä tästä näin. Hujeltaa ja piheltää tämä auto. Täältä otetaan nyt sitten. Sinä lähdet sieltä pois. Pannaan täältä. Se laulaa mulle ilosta. Otan täältä vaan skannaa kaikkia näin pikakoodien nollaus. Nimittäin se on sillä moottorin ohjauksen ekuussa se juttu, että se, joka sytyttää tuo vikaa valo, siihen me ollaan koskettu. Me ollaan syyt, miksi se syttyy, niin toivottavasti nyt saatu pois. Mutta ekuun puolelle ECM ihan tästä näin ja paasu maantietä nollausta. Sammuko vikaa valo? Ei. Siellä on kaikki päin peristä. Pannaanpa autoskänniä silleen. Joo, nehän nyt kovin hyvältä vaikuta sitten tietenkään. No niin, poista kaikki. Poista kaikki uudelleen. Joo. Sammutetaan auto.
Koitan käynnistää se. Tämä hetken näytti nyt siitä, että se ehkä ei olisi vikakoodi. Tämähän toimii. Tämähän toimii. Toivottavasti tämä kuvaa tämä mun ilohetki. Kuvaatko ne? Sä kuvaat mun ilohetki. Hyvä. Nyt. Mä nolasin ne koodit. Boksit on päivitetty. Ei tullut vikaa, kun nyt se häipyy sieltä se huolen lataussysteemi juttu. Niin nyt me otetaan näistä jatkojohtoista jostain latinkin tämä auto. Siinä kohtaa loppui sitten tietenkin kamerasta muistikortti, mutta mä tosiaan otin jonkun liekan ja pisti auton latautua ja sen latasi. Siitä on nyt useampi viikko, olisiko 2-3 viikkoa ja auto latautuu, toimii täydellisesti, ongelma on poistunut ja kaikki on hyvin. Miksi sitten siellä on sellainen vikakoodi, jota ei niin saa pois millään? Niin mä oon itse kehittänyt, mä oon lukenut niitä foorumeita ja miten se nyt liittyy sitten se nestepinnan tunnisti siihen koko kuvio ja miksi se on niin samassa ton isolation faultin kanssa. Mun ajatus siitä on se, että kun sehän isolation testi ja se kaikki ne kiloohmijutut liittyy siihen, että kun akun niin kuin kaikki kontaktorit on auki, sen ajoakun siellä, niin sen ei pitäisi olla niin plussassa eikä miinuksessa millään tavalla yhteydessä auto muihin komponentteihin, niin kuin runkoon tai muuhun. Se on niin täysin se 600 voltti, onko 400 voltti siltä väliltä, niin akusta on kytketty pois kaikesta, että vaikka koskisit mihin autoon, niin kuin vaikka kolaritilanteessa tai muussa, niin se kytkee sen pois ja et voi saa sitä sähköiskua. Mutta vaikka nämä kytket sen niillä kontaktorilla pois, niin meillä jähytysneste, joka on täällä se säiliö, mitä katsottiin, niin se sama jähytysneste käy sillä akun puolella ja tulee tänne. Ja sitähän nyt ei voi vaan niin katkaista, että ne laittaa hanaa kiinni, että se ei niin johtaisi sitä kautta sitä yhteyttä. Ja siksi Opeleissa se hyperlidipuolen jähytysnesteen pitää olla tietynlaista vettä, että se ei missään tapauksessa jähytysneste johda sähköä. Ja sitten jotenkin siihen liittyy, että jos se käy liian alhaalla se nestepinta, niin ne on päättänyt, että se laukaisee tuommoisen oudon koodin, joka niin on jaettu koodi sille, että sillä on sähköinen yhteys tai sulla on nestepinta vähäisenä. Toi on niin kuin, kuulostaa joltain jälkiajatukselta, joka ne on tehnyt tuo. Ja koska se pinnan taso tunnistin laukaisee sen saman koodin, mikä tulisi, jos sulla on niin akusto ihan niin hengenvaarallinen, niin sä et voi sitä nollata. Se on ihan loogista, että tuommoinen niin vika, joka voisi johtua siitä, että sulla on akussa oikeasti joku niin paha sähkövuoto, että et sä et itse voi sitä nollata, vaan se pitäisi tehdä niin huollossa. Ja mä oon lukenut, että kun tuohon on 2012, niin sen saa näköjään pois vain päivittämään sen ohjelmisto. Ilmeisesti ylikirjoittaa taisi olla myös ne vikakoodit ja kaikki. Niin se niin koskee tämä 2012 mallia. Mutta sitten uudemmat, niin niissä se koodi saattaa poistua, kun ajat tarpeeksi kauan, niin se tekee niitä testejä ja toteaa, että tämä olikin vaan tämmöinen yhden hetken glitchi. Ja se, miksi meillä laukesi tässä nyt tuo vikakoodi, ja mä uskon, että jähytysnesteen pinta kävi hetkellisesti, kun tuli pakkaset ja muut niin hiukan alempana, että se kerran kävi se pintataso alhaalla ja siitä tuli tuo koodi. Pum, sitä et saa pois. Tai sitten joku muu, kun käydään plussalla ja sitten yhtäkkiä -20, niillä akuston sisällä sitten ehkä ollut kosteus. Se hyvin minimaalinen, joka on sitten sen ohmimittauksen, mikä se tekee tuo järjestelmä itsessään, niin josta puhuttiin sitä kiloohmeesta, niin se on käynyt hetkisesti siellä raja-arvon alla. Niin tai näin, en usko, että autossa on oikeasti tai akustossa tai missään oikeaa vikaa, mutta se on vain yliturvalliseksi tehty tuo vikakoodin juttu. Tämmöistä nyt ja on tosi yleinen ongelma, että tällaisen nyt ainakin lähtee, mutta on vehkeet siihen ja oppitaan jotakin uutta. Vähän oli vaikea video tehdä, että siinä koneella istut ja näppäilet, niin vaikea niin selittää tämmöistä nyt ja palataan asiaan. Eiköhän se kohta taas ole hajalla uudestaan.
Ei ole tuo uusi Veera, niin uskaltan olla toimimatta. Kattelee tuota vanhaa tuolla, että samaa kohtalo tuo.